Sieltä ne meidän ihanat penkkarilaiset tulee. Ja kohta nähdään, mitä niissä plakaateissa lukee. Ja siellä näkyy Trump. Ja ajankohtaisesti Tom of Finland, Abby of Finland. Sitä on jännää seurata, että mitä seuraavassa plakaatissa lukee. Tuleeko vielä toinen Trump-aihe? Sieltä tulee Trump. Trump, Abby, you are fired. Taas tulee Trumpi. Nyt on penkkarirekat sekattu. Ja mitkä aiheet sieltä nousi? Sieltä nousi ainakin tosissaan Trump, niin kuin me epeltiin. No se oli aika helposti arvattavissa. Sitten Tom of Finland oli aika monessa. Sitten myös Brexittiikin sivuttiin. Brexit. Ja sitten oli tämmöisiä some-ilmiöitä, kuten Salt Bae muun muassa löytyi sieltä. Useampi some-ilmiö. Joo, kyllä, erilaisia.